kyllä mä tykkään vaattaa todella paljon. Siinä on kuitenkin sitä ongelmanratkaisua ja tämmönen, mikä haastaa itseään. Ehkä sekin on semmonen, mitä itse tykkää. Pääsee haastamaan joka päivä itseään. Oma vapaus siinä, että miten sä sen päivän saat itsellesi kulkemaan. Mutta sit se vastuu, että sä teet ne työt kuitenkin. Asiakkaiden keittiössä ollaan, korjataan asiakkaiden laitteita. Saattaa olla, että välillä on pelkkää sähkötyötä, välillä joku tekee mekaanista putkityötä. Mä olin tullut taloon, mä olin ollut varmaan just sisään joku 8 kuukautta töissä. Mä painin yhden rasvakeittiin kanssa niin kauan, että mulla oli vissiin 5 äijää ollut jo puhelimen päässä. Ne jo sanoi mulle, että kai sun olisi aika lähteä kotiin. Mä olin siellä jo 3 tuntia vai 4 tuntia vähintään. Että ihmeen sitkeä jätkähän siellä on. Ja mä sen loppujen lopuksi sit sain kuntoon, mutta niin kauan piti rapit päätä, että tukka lähtee.